Tervehdys ihmiset. Mun edellisellä videolla mä mainitsin, että mä oon suunnitellut mun toimintaan joitakin muutoksia, joten tällä videolla mä haluan kertoa teille, että minkälaisia juttuja mä oon suunnitellut. Ja yksi isoimmista on se, että mä oon ajatellut, että mä muutan pikkasen tämän YouTube-kanavan fokusta. Ei siis aihealuetta, vaan fokusta. Ja mä teen sen sillä tavalla, että tämän kanavan pääaihealueeksi tulee elämää detransition jälkeen. Eli mä laajennan tämän tuben aluetta niin kun enemmän sellaiseen lifestyle-sisältöön. Eli mä niin kun kerron siitä, että minkälaista mun elämä on niin kun detranssina. Koska siinä kohtaa, kun ihminen detransitioituu, niin kun se homma ei ole ohi. Et niin kun sä et vaan yksi päivä taju niin kun kirkkaalta taivalta, että titiri, olen taas nainen, ja sitten ongelmat katoo, ei todellakaan, vaan tää on niin kun jatkuvaa shaisen kanssa diilaamista ja myöskin sellaista niin kuin elämässä navigointia, koska sille on syynsä, että minkä takia mä oon alun perinkin transitioitunut. Ja ne asiat, jotka on vaikuttanut niin kuin munkin transkokemukseen, niin on tosi vaikeita, tosi monimutkaisia ja tosi syviä. Jotenka tää mun niin kuin arkielämä on sellaista niin kuin jatkuvaa juttujen kanssa painimista ja juttujen kanssa diilaamista, ja myöskin niin kun ympäristö reagoi muuhun välillä tosi erikoisesti, koska niin kun ihmiset ei ota musta selvää, että mikä mä niin kun oon, mikä mä yritän olla, mikä mä haluaisin olla, ja se aiheuttaa niin kun sellaista jatkuvaa konfliktia sitten elämään. Ja sitten mun blogihan, täällä tuben puolella nyt on siis tosi paljon porukkaa, ketkä ei ole ikinä lukenutkaan mun blogia, mutta mun blogi on ollut olemassa vuosia ennen kuin mä edes aloitin tuben, ja mun blogin puolella oli tosi paljon laajempi se aihealueiden kirjo, että mitä siellä käsiteltiin. Et jotenkin tää tube nyt niin kun, jotenkin vähän niin kun puolivahingossakin, niin fokusoitu nyt pelkästään niin kun tähän niin kun detransitioaiheeseen, mutta mun blogissa mä oon käsitellyt tosi laajasti kaiken näköisiä, että minkälaisia ajatuksia mulla on asioista, mitä mä niin kun ylipäätään teen elämässä ja miten mä oon niinku päätynyt tiettyihin tapoihin ajatella ja tämän tyyppistä, niin mä haluan nämä niinku transaiheeseen liittymättömät aiheet niin tuoda myös tänne niin tuben puolelle. Ja sit mä pikkasen kevennän tätä tuben sisältöä, koska se tuli huomattua, että keskustelu täällä tubessa on aika hankalaa ihan jo pelkästäänkin siitä syystä, että YouTubella on niinku omia sääntöjä, että minkälaisia asioita täällä saa läpikäydä ja missä mittakaavassa. Et mulle tulee jatkuvasti kommentteja, joissa joku sanoo, että miksi sä poistit mun kommentin. Ja näin päin pois, mutta siis mä en ole koskaan poistanut, niinku mun koko tuben historian aikana, niin en ole poistanut yhtäkään kommenttia. Vaan tubessa on oma sensuuri, joka poistelee täältä kommentteja jollakin omalla logiikalla. Ja mä en tiedä, mikä se logiikka on, ja mä en pysty vaikuttaa siihen. Joten mä sit ajattelin, että semmoset yhtään monimutkaisemmat aiheet niin käsitellään mun blogin puolella. Ja tähän on siis tosiaan kaksi syytä, että minkä takia mä haluan niinku enemmän tulevaisuudessa aktivoida mun blogia ja tuoda sitä niinku tähän tuben rinnalle niinku paljon aktiivisemmin kuin mitä mä tein nyt tässä viime vuosina. Ja ensimmäinen on siis tosiaan se, että täällä tubessa asioista keskusteleminen on hankalaa. Mun blogissa on siis ihan alusta asti, niin mä oon aina niinku yllyttänyt ihmisiä kertomaan heidän omaa näkökulmansa asioihin, koska se syventää sitä mun oman blokkauksen niin kuin aihetta tosi paljon, kun niin kuin toiset tuo jotain uusia näkökulmia siihen ja tällaista, niin se on täällä tubessa ollut hankalaa sen tuben sensuurin takia. Ja mä haluaisin niin kuin sen muiden ihmisten näkökulman siihen mukaan. Ja sitten toinen on se, että se tuli huomattua, että mun tubessa on ihan eri yleisö kuin blogissa, ja täällä tubessa on ihmisiä, ketkä ei välttämättä, no siis ne ei ole koskaan lukenutkaan mun blogia, eli ne ei tiedä niinku taustoja, mitä mä oon selittänyt siellä blogissa, mutta ne ei niinku ole perehtynyt niihin ikinä, joten sitten ne tekee musta ihan hassuja olettamuksia, ja sitten tulee tonne kommenteihin sönköttää jotain niinku ihan pimeät legendaa. Ja sitten mä oon nähnyt nyt jo sellaisia vaikka kritiikkivideoita, joissa joku tyyppi vähän niin kuin kritisoi mua, ja sitten se kuuntelee mun videoilta niin kuin lauseen sieltä ja lauseen täältä, ja sitten hän kommentoi niitä, mikä on ihan älytöntä, koska niin kuin ottaen huomioon tämän aiheen, josta puhun, niin tämä on oikeasti tosi monimutkainen, ja tähän kuuluu hirveän niin kuin vaikeita asioita, ja niin kuin, joita ei selitetä kahdella tai yhden lauseella tai edes 20.
Joten mä sitten totesin, että täällä tubessa on aika turhaa tehdä sit sellaisia tosi pitkiä videoita, joissa käydään jotain hirveän monimutkaista aihetta läpi, koska ihmiset ei niin kun kuuntele. Joten mä ajattelin, että aina kun mulla on joku aihe, josta mä haluan puhua, niin tänne tubeen mä teen siitä sellaisen lyhyen version, eli periaatteessa vähän niin kuin tiivistelmän. Eli mä selitän niin kuin tuben puolella sen lyhyesti ja blogin puolella sitten pitkällisesti. Eli te saatte kaksi versiota asioista. Ja ne, ketkä ei halua katsoa tube-videoita, koska on ihmisiä, ketkä ei halua missään tapauksessa katsoa videoita, että he haluaa lukea. Ja sitten on niitä, ketkä ei ikinä jaksa lukea yhtään mitään, vaan ne haluaa ainoastaan niin kuin katsoa videoita. Jotenka mä niin kuin teen samaan aikaan kahdenlaista sisältöä, jotka on niin kuin suunnattu kahdelle erilaiselle yleisölle, jotta niin kuin mahdollisimman moni ihminen saisi asioista niin kuin enemmän irti. Ja sitten niin kuin kehotan, että jos sulla on jotakin sanottavaa, siis jotain omaa kommentoitavaa tai sanottavaa johonkin aiheeseen, niin tule sinne blogin puolelle ja kerro se sun tarina, koska siellä se niin kuin kommentointi on täysin mun käsissä. Siellä ei ole sensuuria, joka siis on minusta riippumatonta. Mun blogissa on kyllä tietyt säännöt, niin kuin joita siellä noudatetaan, mutta siellä ei niin kuin lähde kommentit siitä, että sä kritisoit mua tai käytät jotain sanaa, mistä alusta ei tykkää ja jotain, vaan siis, että siellä vaan niin kuin pitää vaan niin kuin osata argumentoida selkeästi ja tämän tällaista. Eli niin kuin viedään se niin kuin semmoinen syvempi keskustelu sinne blogiin ja jätetään sitten tänne tuben puolelle niin kuin semmoiset vähän kevyemmät aiheet. Ja tosiaan nyt mä viittaan tällä siis siihen, että tänne tulee niin kuin lyhyitä versioita blogissa olevista kirjoituksista, jotka on siis paljon pidemmin selitelty sit siellä blogin puolella, mutta sen lisäksi tänne tubeen tulee sit sellaista sisältöä, jota täällä ei ole aikaisemmin ollut. Ja sen lisäksi mä haluan tuoda tänne niin kuin mun kiinnostuksen kohteita enemmän, koska mulla tosiaan on aika paljon... Apua, täältä puusta sataa jotain shittia mun päähän. Siis mulla on tosiaan aika paljon kiinnostuksen kohteita, ja mä haluaisin myös niistä puhua täällä niin tubessa. Ja se liittyy sitten taas mun niin kuin omaan jaksamiseen ja tällaiseen, että kun tosiaan selitin aiemmalla videolla siitä, että tää transaihe on mulle usein todella raskas henkilökohtaisista syistä. Ja sit mua helpottaa se, että kun mä menen tekemään jotakin ihan muuta ja huomaan, että maailmassa on niin paljon muutakin kuin tää transaihe, ja mullakin on niin kuin elämässä tosi paljon juttuja, mitä mä voisin tehdä, niin kun, jotka ei liity tähän transaiheeseen. Joten mä haluaisin niin kun tuoda niitä myös tänne tubeen. Ja siitä tulee niin kun uusi kanavan fokus. Fokus? Mä en saa puhua, sori. Uusi kanavan fokus, eli elämää detransition jälkeen. Ja se siis pitää sisällään nyt mun niin kun ihan muita kiinnostuksen kohteita, joita mä en ole tänne aikaisemmin tuonut. Ja sit mä vähän kerron, että minkälaista mun niin kuin arkielämä on ja miten mä prosessoin asioita. Et mulla on nimittäin tosi paljon niin kuin sanottavaa ihan jostain niin kuin vaikeiden asioiden prosessoinnista tai tällaisesta. Niin mä niin kuin haluaisin myös sellaiset aiheet tuoda tänne tubeen. Ja monimutkaisista aiheista muuten unohdin tuossa mainita, että mulla on kans aikeissa kirjoittaa kirjoja, koska niin kuin mä sanoin, niin mä oon siis vasta raapassut pintaa nyt täällä tubessa ja blogissa siihen, että mitä kaikkea tähän munkin transkokemukseen liittyy. Ja mitä ylipäätään mitä ylipäätään tähän transaiheeseen liittyy. Niin ne on niin monimutkaisia aiheita, että musta tuntuu, että mun niin kuin kannattaa selittää ne niin kuin kirjassa. Sillä että mä ihan niin kuin kirjoitan kirjan, jossa niin kuin, että kun sä ostat sen kirjan, niin sit sä niin kuin saat sellaisen syvällisemmän paketin siitä aiheesta sen sijaan, että sä katot tällaisia lyhyitä videoita, jos mä pikkasen raapasen tuolta ja täältä ja tuolta ja täältä. Eli tää on nyt hirveän sekavasti selitetty, mutta tarkoitus on siis laajentaa tätä sisältöä niin kuin eri formaattien kesken. Ja nyt tässä kohtaa mä heitän vielä pallon teille ja kysyn teiltä, että minkälaista sisältöä sä itse toivoisit? Minkälaista sisältöä sä haluaisit katsoa? Joko täällä tubessa, tai sit jos oot myös blogin lukija, niin minkälaisia juttuja sä haluaisit sinne blogiin. Ja sit lopuksi mä vielä muistutan kaikkia siitä, että kenelle mun kaikki sisältö on ensisijaisesti suunnattu. Eli mun blogin alkuperäinen tarkoitus, se, että miksi mä sen perustin alun perin, johtui siitä, että mulla meni totaalisesti hermot tämmöiseen niin kuin sateenkaariväki vastaan perusheterot, tämmöiseen asetelmaan, jossa niin kuin kaikki kaivautumaan omiin poteroihin ja sitten heitteli
toisia siellä Molotovin koktaileilla. Ja lopulta niin kuin kukaan ei tiennyt, että mistä puhutaan ja miksi ja häh. Joten mä halusin olla semmoinen niin kuin linkki näiden kahden porukan välillä, joka selittäisi asioita sillä lailla, että niin kuin ne toiset ymmärtää sen. Koska perusheterot elää aika erilaisessa maailmassa kuin vaikka monet niin kuin sateenkaarityypit. Niin mä halusin niin kuin selittää tämmöisiä niin kuin NS-sateenkaariaiheita semmoisella kielellä ja sellaisella tyylillä, että perusheterot ymmärtää niitä. Eli mun kaikki sisältö on ensisijaisesti suunnattu perusheteroille ja vielä konservatiiveille sellaisille. Eli mun niin kuin tarkoitus oli ja on yhä, niin avata se keskusteluväylä, jonka mä koin, että sitä ei ole olemassa. Ja mä saan aika paljon sellaisia kommentteja, joissa joku sanoo, että jos sä yrität puhua transihmisille, niin miksi sä puhut noin? Ja mä en puhu transihmisille niin kuin ensisijaisesti, vaan mä puhun perusheteroille ja sit vielä niin kuin pääsääntöisesti konservatiiveille sellaisille niin kuin pääasiassa. Vaikka siis totta kai mun blogi saa lukea kuka vaan ja mun kanavaa saa katsoa kuka vaan, joka kokee, että mun niin kuin sisältö on yhtään millään tapaa kiinnostavaa. Ja mä aion itse asiassa jatkossa suunnata enemmän sisältöä myös transporukalle, mutta se mun niin kuin ensisijainen yleisö on perusheterot. Ja se on se syy, että miksi mä puhun asioista tietyllä tavalla. Et mä en tykkää semmoisesta niin kuin vaikeasta erikoiskielen käytöstä, joka liittyy johonkin tiettyyn niin kuin alakulttuuriin tai skeneen tai tällaiseen, vaan mä haluaisin, että valtaväestö, eli ne perusheterot, niin ymmärtäisi tätä meidän asiaa niin kuin enemmän. Ja silloin, jos sä haluat saada ne ihmiset ymmärtämään, niin sun pitää puhua niille sellaisella tavalla, jota ne ymmärtää. Ja se on niin kuin tämän mun niin kuin kanavan pointti ollut koko ajan. Ja myös mun blogin pointti. Ja et niin kuin ymmärtäkää tämä myöskin. Mutta muistutan, että kuka tahansa saa katsoa kyllä. Että sitä ei ole niin kuin rajattu, että kuka tää saa olla, että kaikki saa olla. Mut joo, tämmöstä on siis luvassa, joten jatketaan tästä. Mulla nyt menee vielä pieni hetki, että mä saan taas niinku flown takas päälle ja silleen orientoitua tähän tubettamiseen ja silleen, mutta joo. Kommentoi alas, jos on ajatuksia, ja nähdään taas seuraavassa videossa. Hyvää päivänjatkoa kaikille.